hauska nähdä, että aihe edelleen kiinnostaa, tai tietysti tavallaan surullista nähdä, että aihe edelleen on ajankohtainen, että eikö se olisi kiva, että saataisiin silleen niin kuin hoidettua alta pois, ettei meidän tarvitsisi kaikki käyttää tähän aikaan, mutta kovasti se nyt tuntuu siltä, että nämä tekijänoikeusasiat nyt ei nyt ihan heti tässä häviä mihinkään. Ja toisin kuin aikaisempina vuosina, nyt en ole kauheasti kertomassa yksittäisiä tekijänoikeusknoppiratkaisuja tässä, vaan lähinnä puhun siitä, että miten nyt saatais ne meidän opettajat jotenkin ehkä toimimaan, niin kuin tietämään, että mitä saa tehdä ja mitä ei, ja mitä sen nyt voisi tehdä jotenkin niin kuin helposti. Tämän tilaisuuden jälkeen sitten voidaan jutella sitten yksittäisistä tekijänoikeuspulmista, jos sellaisia teillä on mielessä. Vähän niin kuin ihan varsin simppeli asia, että pitäisi saada järjestää opetus siten, että me ei sitoa mitään lakeja ja säännöksiä. No niin, tämä on sinänsä ihan helppo ja hauska ja tavallaan itsestäänselvä asia. Tietysti niin se ongelma on tämä, eikö niin? Et niin kuin perusopetuslait ja muut on silleen aika selkeitä, ymmärrettäviä, mutta tämä se ongelma on. Jos katsotaan tilannetta joskus 80-luvulla, opettajan tarvitsi suunnilleen muistaa tämä. Eikö niin? Muistin, että se 20 sivua, niin sitten niin pärjäsi. Ja muistin, että mitä no itse asiassa 80-luvulla ei ollut muita televisiokanavia kuin niitä, joita saisi opetuksessakin esittää. Että ei tarvinnut sitäkään muistaa, että mitkä ne 5 kanavaa on. Niin. Sitten nykyään se on tämän näköistä. Siinä on visualisointi tekijänoikeuslain rakenteesta, miten ne eri pykälät ristiin viittaa toisiinsa. Ei mikään ihme, jos useimmilla ihmisillä on hiukan vaikeuksia ymmärtää, että miten noita pitäisi lukea. Ja sitähän mä nyt olen tässä muutaman vuoden yrittänyt, että olen rakennellut kaiken näköisiä käsitekarttoja opettajille siitä. Nämä on jonkin verran yliopistotason opettajat niin kuin havainneet näistä olevan jotain hyötyäkin, mutta onhan tässä on niin kuin havainnut, että tavallaan se tavoite siihen, että jokainen opettaja oikeasti ymmärtäisi ne periaatteet ja miten se toimii, niin on aika utopistista, koska ei siinä tekijänoikeuslaissa oikeasti ole mitään semmoisia selkeitä periaatteita. Se on rakentunut semmoinen kummallinen mössö, jota on sitten kaikennäköiset kansainväliset kauppasopimukset muokanneet tässä ajan myötä, ja se lopputulos on epälooginen ja epäymmärrettävä ja täynnä kaikennäköisiä knoppeja. Se tavallaan se on aika iso kognitiivinen ponnistus, nimimerkillä kokemusta on, ottaa se haltuun. En turha kuvitellakaan, että kaikki opettajat sen prosessin haluaa käydä lävitse. Sitten mä oon yrittänyt kaikennäköistä tehdä tällaisia vuokaavioita, ja tästä löytyy netistä interaktiivinenkin versio, että kun on joku aineisto mielessä, että okei, haluaisin tälle tehdä jotain, niin sitten voit klikkailla vastata 20 kysymykseen ja sitten saat listan siitä, että mitä saat tehdä sillä. Jos olette tuonne opettajan tekijänoikeus.fi:hin päätynyt, niin siellä on ollut kaiken näköisiä viikon pulmia parin vuoden ajan, kerran viikossa, kesät pois lukien, julkaissut tällaisia opettajilta kuultuja ongelmia ja niihin sitten seikkaperäisiä ratkaisuja. No, tietysti nämä nyt on sillä konkreettisesti kuitenkin kirjoitettu, kyllä niistä monille varmaan apua on, jos nyt jaksaa lukea. Viimeisin, mitä ollaan lähdetty tekemään, kuinka moni on lukenut Kopiokissa sarjakuvaa. Valtaosa opettajalehdestä löytyy, eli tehdään yhteistyötä opettajalehden kanssa, eli julkaistaan siellä joka toisessa numerossa yhden sivun sarjakuva tekijänoikeuksista. Kopiokissasta löytyy tuolta posteri osastolta, eli B4 siellä vessojen vieressä, tosi keskeisellä paikalla posterit tänä vuonna, niin siellä on Kopiokissa sarjakuvastakin vähän lisää tietoa. Mutta se nyt on, ollaan koetettu niin miettiä, että kuinka tämä nyt saisi mahdollisimman niin kuin helpoksi ja hauskaksi tämän asian. Ja yhden sivun sarjakuva, siellä on oma haasteensa puristaa sitä siihen. Todetaan, että nämäkin sarjakuvat on siis avoimesti lisenssoitu, niin kuin kaikki mitä tuolla löytyy, eli niitä tietysti voi hyödyntää esimerkiksi, jos nyt jotain ohjeita haluaa rakentaa, tehdä omille opettajille, kollegoille, opiskelijoille, niin näitä kaikkia saa kopioida, muokata ja näin, niin kuin hyödyntää. Mutta tietysti, eli eka haaste on se, että tämä on ihan mahdottoman monimutkainen suo ja kuinka sitä saa selvyyttä. Mutta sitten toinen haaste on se, että ne säännöt on erilaiset teille kaikille. Eikö niin? Jos olette kunnan oppilaitos, teillä on eri lupia. Teillä on niin kuin, muun muassa teoston musiikin esityslupa, jota taas ei ole sitten vaikkapa nyt niin kuin säätiön omistamalla ammattikorkeakoululla. Eri oppiasteilla voi olla erinäköisiä lupia, puhumattakaan sitten erityisemmistä oppilaitoksista.
onko se digilupa sitten voimassa vai ei, onko siellä kaupallista toimintaa, vai sekin vaikuttaa tilanteeseen. Eli se on niinku lisähaaste tässä se, että ei voida kirjoittaa yhtä selkeitä ohjeita, että tässä näin kaikki Suomen opettajat voi toimia, kun sellaisia sääntöjä ei ole olemassa. Ne on tapauskohtaisia. Ja ne voi tosiaan vaihdella esimerkiksi ammattikorkeakoulussakin sen mukaan, että oletko sä menossa tekemään yrityskoulutusta niin kuin yrityspartnerille vai onko se tutkintokoulutusta, niin siinä voi säännöt vaihtua. Etenkin kunnan luvat, että siinä vaiheessa sitten ammattikorkeakoulun opettajat ei enää sitten ole enää kunnan työntekijöitä, niin he ei sitten enää sitten kuntaluvan perusteella voi esimerkiksi musiikkia soittaa vaikkapa kevätjuhlissa. Että sitten tarvii ne luvat hankkia erikseen. Tietysti sinne voi hankkia, ei se mitään, että palvelut toimii, että kyllähän ne luvat saa hankittua, että se vaan, että joku sen tajuaa tehdä ja katsoa, että miten ne luvat on. Jonkinnäköisiä yleisiä linjauksia tietysti voi tehdä, että mitä lupia tyypillisesti erityyppisillä oppilaitoksilla on, mutta lopulta sitten kun niitä voi itsekin ostaa ja neuvotella, että voitte ottaa yhteyttä tekijänoikeusjärjestöihin ja neuvotella teidän tarpeisiin juurikin sopivan luvan, ja siitä sitten se hintakin muodostuu sen mukaan, mitä sen saa tehdä, että tosiaan nämä tilanteet voi vaihdella. Ja se, mitä on jutellut opettajien kanssa, niin useimmat opettajat eivät tiedä, että mitä lupia heidän oppilaitoksessaan tai peruskoulutapauksessa vaikkapa siellä sitten kunnan tasolla, että mitä siellä on kenties hankittu. Että jotain huhuja liikkuu Helsingissä, että siellä 5 vuotta sitten oli hankittu jonkinnäköinen semmoinen joku lupa, mutta kukaan ei ihan tiedä, mitä se on. Ja sitten kun selvitetään, niin käy ilmi, että semmoinen on joskus hankittu. Ja niin kuin ne ammattilaiset, jotka periaatteessa sen suunnittelun tekee, niin hekään ihan niin kuin heti sitä löytäneet, ja eikä se sitten enää ollut enää voimassakaan. Se, mitä sitten on aika paljon tässä parin vuoden aikana tehnyt, niin tämmöisiä räätälöityjä koulutuksia, että menee sitten tietoverkkoja pitkin sitten tuossa tapauksessa tuonne, että on kuva sitten Turun ammattikorkeakoululle, että siellä sitten ollaan käsitellään sitten nimenomaan sen oppilaitoksen tilannetta, ja tavallaan niin kuin voidaan niin kuin esimerkiksi tuoda sitten sieltä niin kuin, tässä tapauksessa terveysalalta, ja että sillä nyt saadaan vähän niin kuin kohdennettu, että voidaan antaa jonkinnäköisiä oikeita ohjeita. Mutta ei se tähän lopu. Tähän olisi helppo, jos taas tässä näin. Kolmas haaste on se, että kun sitä ei ole edes selkeätä. Eli se, että kun siellä laissa valitettavasti on sellaisia tulkinnanvaraisia juttuja. Se vakiokysymys, saiko niitä YouTube-videoita nyt sitten esittää? Ei, ehkä. Vähän riippuu siitä, että miten me ymmärretään eri termit, mitä siinä laissa on sanottu, ja kukaan ei oikeasti ottanut sitä kantaa, ja minkäännäköisiä oikeudenpäätöksiä ei ainakaan ole. Jonkinnäköistä linjaa voi hakea 25 vuotta vanhasta tekijänoikeusneuvoston lausunnosta, tai sitten olla hakematta sitä linjaa sieltä. Tämmöisen niin kuin hyvin yksinkertaiset asiat, että mitä nyt on itse kuunnellut, niin ilmeisesti vierankielen opettajista noin 40-50% on vuosikymmenten ajan käyttänyt ajankohtaisia tekstejä käännösharjoituksena. Eli sen sijaan, että käännetään jotain oppikirjan kuivaa tekstiä, niin otetaan joku vaikka päivän pääuutinen vieraskielisestä sanomalehdestä, joka nyt nykyisin on netissä, ja sitten opiskelijat voi kääntää sitä suomeksi. Kyseessähän on tietenkin teosmuunnelma, eikö niin, kun se kerran käännetään eri kielelle, milläs perusteella semmoinen tehdään? No, ei millään. Siihen ei ole mikään lupa, mikä teillä on, ei salli, että te saatte muunnella toisten teoksia. Et siitä voi sitten ruveta miettimään sitä, että onko se opetus oikeasti yksityistilaisuus, jossa niin kuin yksityiskäyttöön tämmöisiä muunnelmia saa tehdä, vai ei. Vai onko se tämmöinen sanomaton oikeasti, kun kukaan ei jaksanut sitä valittaa 20 vuoteen, niin sitten varmaan näin saa tehdä. Eikö niin? No mitä sitten, jos me ruvetaan tekemään tämmöisiä muunnelmia sitten jonnekin luokan blogiin, niin onko se edelleenkin sallittua, vai missä vaiheessa tavallaan tulee sitten lakimiehet edellä joku sitten vaatimaan oikeuksiaan. Että se on se hankaluus, että opetus valitettavasti elää semmoisessa skitsofreenisessä tilassa, että joistain asioista maksetaan, koska ollaan ikään kuin julkista toimintaa ja jotain asioita tehdään sillä perusteella, että ollaan yksityistä toimintaa, ja se vähän riippuu, että kuka kysyy ja kenelle maksetaan, että miten tämä menee. Ja se on aika kova vaatimus sitten taas sälyttää tämä vastuu sille opettajalle. Kukin opettaja joutuu itse miettimään, että voinko toimia näin, kuinka paljon riskiä mä oon tässä ottamassa. Ja sitten lopulta, kun se tavallaan kyllä siellä, niin kuin rehtorikin jollain tasolla on vastuussa siitä, että miten opettajat siellä puuhastelee. Etenkin, jos hän tietää, että kieltenopettajat tekevät tämmöisiä tekstimuunnelmia, niin sehän on periaatteessa, jos se on lainvastaista, niin sehän on rehtori, joka siitä niin kuin on niin kuin vastuussa tästä toiminnasta, jos hän kerran sen tietää. Mutta kun suurin osa opettajista sitä kyllä tekee, että sinänsä ei pitäisi olla suuri yllätys.
opettaja hyvin harva tietää, että mitä, niin kuin, että heille ei ole tämmöistä niin kuin, oman oppilaitoksen antamaa ohjetta siitä, tietoa siitä, että mitkä ne luvat on, mitä me ollaan on, että mitä meidän koulussa saa tehdä. Ja niin tähän nyt olemme Oksisen Ville kanssa koittanut vähän hakea ratkaisua. Ja se on nyt tuossa osoitteessa bit.ly/oppilaitoksen-ohjeet. Mulla on myöskin tässä printtejä, muutama kymmentä kappaletta. Jos arvostatte printtikopioita, niin ottakaa itsellenne, mutta jos olette tyytyväisiä siihen verkossa olevaan versioon, jonka voitte sieltä printata ja jakaa, niin jättäkää paperi ottamatta, ne riittää kaikille. Oikeastaan ehkä nyt voi kertoa, että mitä se tavallaan pitää sisällään. Siellä on kolme osaa. Se ensimmäinen on hyvin, hyvin tiivis luettelo siitä, että mitä kaikkea nyt sitten niin kuin muiden luvilla, tai muiden niin kuin tuotoksilla saa tehdä. Siellä on niin kuin sitaattioikeudet, kuvasitaatit, niin kuin esitysoikeudet, televisiokatselut, kaikki näin. Siellä on ne lueteltu ihan näin, että nämä ne on. Ja sitten tietysti myöskin tämmöiset niin kuin sellaiset luvat, joita mahdollisesti kaikilla ei ole. Kuntalupa, digilupa, nekin on käyty läpi siellä, että mitä ne nyt pitää sisällään. Et siinä on niin kuin hyvin tiiviisti kerätty. Ne välttämättä ne tiivissä muodossa ei nyt ihan täydellisesti avaa asioita, jos ne on kovin uusia, mutta ainakin ne on siihen kerätty kaikki yhteen. Ja sitten tämä kakkososa on oikeastaan se tärkeä, eli oppilaitoksessa tehtävät selvitykset, toimenpiteet ja päätökset. Eli tavallaan se, että jos nyt teidän oppilaitoksessa halutaan tämmöiset ohjeet tehdä, on se sitten niin kuin rehtori vetämässä sitä, tai ketkä siellä nyt on suunnittelijoina tai muuten, niin tavallaan jotain asioita teidän pitää selvittää. Mitä lupia teille niin kuin tulee jo sillä perusteella, että te olette vaikkapa kunnanomistama oppilaitos tai että olette musiikkioppilaitos tai vapaan sivistystyön oppilaitos. Et mitä lupia teillä on jo valmiina? Mitä tulee niin kuin lain puolesta, mitkä luvat kosketetaan suoraan? Mitä te olette itse hankkinut? Mitä kenties teidän emo-organisaatio, kunta tai niin kuin jokin muu niin kuin kuntayhteenliittymä, onko ne hankkinut jotain lupia, joista kukaan teistä ei tiedä mitään? Että tavallaan rahaa poltetaan hauskoihin lupia, kukaan ei tiedä, että semmoiset on olemassa. Tuntuu vähän turhalta. Ehkä se raha voisi käyttää vaikka parin iPadin mieluummin. Tai sitten hyödyntää niitä lupia, eikö niin? Eli se ei ole kauhean vaikea juttu, mutta se voi vaatia jonkun tunnin selvittely ja soittelu, että mitäs kaikkea meillä nyt onkaan. Että se olisi jonkun hyvä tehdä sille keskitetysti ja sitten, että okei, tässä ne luvat on ja tätä ne sitten mahdollistaa meidän opettajille. Ja tietysti joltain osin siellä tietysti voi olla semmoisia juttuja, mihin kannattaa sitten oikeasti niin kuin rakentaa jonkinnäköistä tukea. Esimerkiksi toi TV- ja radio-ohjelmien tallennus on tyypillisesti sellainen, eli siis niin kuin useimmissa oppilaitoksissa, ei kaikissa, mutta useimmissa, semmoinen 5 televisiokanava, josta saa niin kuin tallentaohjelmia sitten 2 vuoden ajan säilyttää vaikkapa jossain koulun verkkolevyllä. Onko teidän koululla semmoinen verkkolevy, johon ne tallenteet voidaan tehdä? Teillä, mikä se on se mekanismi, millä opettaja voi sanoa, että haluaisin ensi viikon tuon niin kuin Ylen luontodokumentin talteen? Jos ei sellaista järjestelmää ole, niin siis minimissä se on joku digiboksi, jossa on kirjaston nurkassa, tiedättekö, minne opettaja voi käydä ohjelmoimassa, että nyt se menee talteen, kiitos. Se on niin kuin helpoin ratkaisu. Sitten on löytyy pilvipalveluita, kyllä niitä ihan tarjotaan kouluillekin. Että esimerkiksi Helsingin kunnassahan se on järjestetty, että se on yksi pilvipalvelu, joka sitten on tarjottu kaikille kouluille ja homma hoituu sitä kautta. Että tavallaan näiden oikeuksien käytöstä myöskin helppoa. Ja sitten se yksi ehkä, missä näkisin, että rehtoreilla on aika iso rooli, on tavallaan se näiden tulkinnanvarasteen asioiden, niin kuin niihin jonkinnäköinen kannanottaminen. YouTube-videoiden esittäminen opetuksessa, vaikkapa. Se, niin kuin se on niin kuin riskien hallintaa. Että otetaanko sellainen turvallinen linja, että netistä, että mitään videoita näytä, koska ei voi olla täysin varma, että se on sallittua. Ja sittenhän opetus ilman videoiden käyttämistä. Vai miten se niin ohjeistetaan, että mikä on tavallaan se hyväksyttävä riskitaso, minkä se rehtori on valmis ottamaan siitä, että mikä niin kuin, niin, siinä tietysti voi miettiä, että mikä on tavallaan, mikä niin tuntuu moraalisesti oikealta ja mikä sitten on silleen, niin kuin, tavallaan, on silleen niin perusteltua käyttöä, vaikka se ehkä lain kirjaimesta ei suoraan semmoinen oikeus löydykään tai ehkä löytyy, jos tulkitaan asioita tietyllä tavalla tai eri tavalla. Mutta siellä on ne muutamat epäselvät asiat ja se varmaan ottaisi aika paljon siitä opettajan
niin kuin tuskasta pois, jos jonkinnäköinen ohjeistus tulisi siitä, että miten, et kuinka pitkälle näitä oikeuksia kannattaa venyttää, että missä kuinka pitkälle rehtori suosittelee, että näitä voi hyödyntää. Ja missä vaiheessa kannattaa tulla juttelemaan sitten, jos aikoo tehdä jotain vielä rajumpaa. Joo, pari muutakin juttua tuolla semmoisia, mitä pitäisi varmaan, mikä monessa oppilaitoksessa tulee vastaan, etenkin semmoisissa, no ei ehkä välttämättä niin paljon perusasteella, mutta sitten ylemmillä asteilla, kun siellä opettajat tyypillisesti tekee aika paljon sitä materiaalia. Eli kysymys kokonaan tästä näin, mikä nyt on vellonut viimeisen puoli vuotta erinäköisessä valta- ja sosiaalisessa mediassakin se, että mitä oikeuksia oppilaitoksella on näihin opettajien tekemään tuotoksiin, ja nyt se uusin twisti siihen, että jos kerran koulutus rahoitetaan verorahoilla, niin pitäisikö kansalaisilla olla oikeus kaikkien opettajan tekemään aineistoon myöskin, että siellä on nyt niin kuin että se ei ole enää opettajat, eli OAJ vastaan oppilaitokset, eli sivistystyönantajat ry, vaan siellä on sitten myöskin tavallaan kansalaiset, veronmaksajat sitten myöskin penäämässä oikeuksiaan kaikkiin opettajien tekemään aineistoon. Niin onnea vaan siinäkin neuvottelussa, että eipä se ole nyt pari vuotta mihinkään edennyt, että vähän niin kuin sama perustelu voisi siihen sanoa, että tavallaan Ylen johtajat on vähän sen niin kuin muotoilukin, että heidänkin mielestään näin on, ja he siihen niin kuin pyrkii, mutta tietysti en nyt kadehdi sitä Ylenkään tilannetta, että siellä on suunnilleen 50 tekijänoikeusjärjestöjä, joiden kanssa he koettaa neuvotella, että mitä he saa sillä aineistolla tehdä, niin se on melkoinen suo sekin. Että tietysti toisaalta puolelta taas se, että jos kerran annetaan enemmän oikeuksia, pystytään tekemään aineistolla enemmän kuin aikaisemmin, niin kai se tuntuisi järkevältä, että siitä sitten tekijöillekin tulee isompi korvaus. Et sen sijaan, että se sitä vaan kerran, niin se annetaankin vapaasti remiksettavaksi kaikille kansalle maailman tappiin asti, niin pitäisikö siitä tulla vähän isompi korvaus vai ei? Kannattaa nyt aina pitää mielessä myöskin se, että ei se ole hauska olla sitten myöskään se artisti, joka sitten tuottaa jotain, ja sitten sillä samalla pikukorvauksella sitten se hänen aineistonsa sitten on niin kuin paljon laajemmassa käytössä kuin aikaisemmin, niin sitä ei voi myydä kuin kerran. Niin kuin se on hyvä saada sellainen hinta, että sillä voi ruokkia perheensäkin. Toisaalta sama tilanne tietysti voi ajatella opettajakin kannalta, että se opettaja kerran tuottaa aineistoa ja sitä sitten ruvetaan jakelemaan kaikille Suomen kouluille ja ties minne, niin pitäisikö siitäkin tulla enemmän korvausta. Ja tällä hetkellä se tilanne edelleenkin, parin vuoden väännön jälkeen edelleen on täysin auki, niin ehdottomasti suosittelen, että jos opettaja rupeaa tekemään jotain vähäkään laajempaa materiaalin tuotantoa, niin siitä kannattaa sopia kirjallisesti sen työnantajan kanssa, että mitä oikeuksia siirtyy ja minkä sen kanssa kompensaatiota siinä on. Eli tuollakin on pari kohtaa tästä opettajien tuotosten oikeuksista sopiminen ja myöskin oppilaiden tuotosten oikeuksista sopiminen. Eli vähän niin kuin, nekin on semmoisia, jotka on hyvä miettiä. Ei sen tarvitse olla kauhean monimutkainen sen sopimuksen. Mutta ne on semmoisia, mitkä on hyvä sopia etukäteen, että jälkikäteen tulee sitten helposti riitaa. Ja myöskin sitten vähän tuossa avataan tuota avointen lisenssien käyttöä, eli tietysti se on se yksi kiikka kolmonen sitten myöskin, että sen sijaan, että opettaja tuottaa jotain aineistoa tai oppilas ja sitten se jollain oikeuksilla on sitten oppilaitoksen jotenkin hyödynnettävissä, niin tehdäänkin sitä avoimella lisenssillä ihan julkisesti verkkoon, niin sitä saa koko maailma hyödyntää samoin oikeuksin. Se tekee sitä sopimisesta hirveän paljon helpompaa, että jos sovitaan opettajan kanssa, että okei, että hyvän aineiston, se julkaistaan avoimesti ja tässä on sulla se kompensaatio siitä, ja se sitten on osa sun portfoliota ja meidän koulun portfoliota, että meilläpä osataan näin hyvä aineisto, ja jos sitä käytetään, niin sitten pitkin maailmaa suomalaisissa kouluissa Kanadassa, niin mikä siinä hyvä mainosto se meille on. Että se olisi vähän se ajattelu siellä. Mutta noin on tuommoisia asioita, mitkä niinku jonkun tarvitsisi miettiä, ja valitettavasti juurikin oppilaitoskohtaisesti, että tätä ei voi niinku opetushallitus tehdä teille niinku valmiiksi, koska ne tilanteet vähän niinku vaihtelee, ja etenkin nämä tulkinnanvaraiset asiat on semmoisia, että siinä niinku, semmoinen niinku oma riskien hallinta kannattaa pitää kunnossa. Joo. Ja sitten siellä dokumentin lopussa on ihan tämmöinen lyhyt niin kuin rakenne, että mitkä tavalla olisi ne aiheet tai otsikot, joihin tuo ohje rakennetaan. Sitten voi periaatteessa vähän niin kuin copy-pastea tuosta muusta dokumentista ne haluamansa palat, tai mitkä luvat meillä on, ja siitä sitten saadaan semmoinen jonkinnäköinen paketti. Ja mitä tulee sitä kauhean sitten kiva luettava, mutta ainakin siinä nyt ne faktat on, että sitten sitä voi miettiä, että saako sen rakennettua johonkin hauskan YouTube-videon muotoon, tai millä tavalla se sitten saadaan sitten niin kuin opettajat se katsomaankin se ohjeistus. Mutta tavallaan se yksi askel olisi se, että olisi se ohje olemassa, koska monella opettajalla tuntuu olevan se tilanne, että ne ei oikeasti tiedä, että mitä lupia on olemassa. Tavallaan kun se opettajan
harva opettaja on tietoinen siitä, että musiikin soittaminen musiikin tunnilla ja musiikin soittaminen kevätjuhlissa perustuu kahteen täysin eri lupaan. Miksi niitä tarvitsisi siitä miettiä, sitä niin kuin miettiä? Mutta se toinen tulee laista opetuksen esitysologiassa ja toinen taas tulee teoston kuntaluvasta. Mutta niin se on niin kuin, ei sen pitäisi olla opettajan tehtävä miettiä sitä, että jaha, nyt se tilanne muuttuu ja nyt sitten tapahtuukin jotain eri tavalla. Et siksi se olisi hyvä, että ne asiat olisi tavallaan yksissä kansissa ja mistä sitä opettaja tietää, että tuolta ne voi katsoa. Ja tietysti varmaan tämä ohjepaketti kannattaa yhdistää jonkinnäköiseen semmoiseen yleisempään opettajan ohjeeseen. Onko se sitten sen TVT-ohjeet, jossa sitten voidaan käydä lävitse nämä sosiaalisen median käytön periaatteet ja suositellaanko me Facebookin käyttöä oppilaiden kanssa vai ei. Ja tavallaan ympätä ne kaikki sinne yhteen, että mikä siinä voi olla ihan järkevääkin. Joo, mutta siis tuo ohjepaketti on tuossa osoitteessa, jos joku teistä on avannut sen jo siellä, niin se on siis Google-dokumentti. Ja siinä on anonyymit kommentointioikeudet, eli kuka tahansa, eli tätä on nyt tämän kevään ajan työstetty, mutta se ei ole täydellinen, joten teillä kaikilla on oikeudet kommentoida sitä. Eli sieltä maalaatte mielestänne kummallisia tai epäselviä tai hölmöjä kohtia ja lisäätte sinne kommentteja sitten, niin minä ja Ville käydään niitä läpi ja parannetaan sitä. Eli se on muuta tämmöinen oma meidän yhteinen projekti, että tehdään tavallaan tämä ohjeiden teko-ohje kattavammaksi ja paremmaksi. Mitäs siinä sen enempää? Se on tietenkin myöskin avoimella lisenssillä julkaistettu ohje, eli sitä saa tietenkin kopioida, levittää ja sovittaa sitten haluamiinsa tilanteisiin. Opettajantekijänoikeus.fi, sieltä löytyy näitä viikonpulmia, sieltä löytyy luentotallenteita, diapakkoja, minun tekemiä ja muiden tekemiä, videoita. Sieltä löytyy sopimusmalleja esimerkiksi siihen, että jos lähdette opettajien kanssa tai miksi opiskelijoiden kanssa kelaamaan, että mitä sinä saatte sopia, niin sieltä löytyy ohjeita ja malleja siihen. Kopiokyssä sarjakuva elää myöskin tuolla sivustolla. Eli sen lisäksi, että se julkaistaan opettajalehdessä, niin se on tuolla verkossa kanssa lisätieto linkkeineen. Ja nyt kello 1 tänään, eli hetki sitten, niin sinne ilmestyy nyt myöskin tämä opas, tämä kuinka teet oppilaitoksen tekijänoikeusohjeet ja sopimukset löytyy sieltä aineistopuolelta. Eli se on siellä kanssa. Minä päätän tähän. Kiitoksia mielenkiinnosta.